Imäkettä tulee, saatana. Visvaa tulee. Huhhuh. Onneksi on nää kanootit jalas. On nää pitkät nastat kyllä. Mä oon raskasta kävellä tälläs pöperölumessa. Hieno on keli. Aivan loistava. Huhhuh. Päivälenkki tehty taas. Noin kilometri. Tähän torikokous noinkin tuolla pitää koko päivän. Oli jo tuossa äsken, kun kävelin ohi. Ja imekettä tulee. Aamulla tuli auto putsattu. 10 senttiä oli ainakin lunta. Huomenna sama homma taas aamulla. Tai illalla tai milloin nyt vaan. Nyt on talvi. On tot varmaan 1,5 metriä kohta lunta tossa. Kaiken kaikkiaan. Tällästä. Täällä mennään. Ai. Oikein hengästyttää. No niin. Nyt on imekekävely tehty. Ruokajaossa kävi huvissa ja kävelyllä. Sieltä sai herkullista jääsalaattia. Ei jotain sämpylää vaikka kahvin kanssa. Juustosämpylää on. Tosta vaikka kääret torttua evääksi taas pajalle, kun joutuu lähtemään painamaan. Oho, senkin on jotain keksiä. Nääkin on. Nää on hyvä viedä pajalle tällaiset evääksi, niin ei tarvi mitään muita kannella. Ei tarvi mitään muuta ottaa. Tällaisia pikkujuttuja. Mikäs tää on? En tiedä mikä toi on. Sitten joulukin on vielä näköjään, kun on lanttulaatikkoa ja leivän päällekin löytyi jotain. Tojuu jo tuolla. Harsusäski. Vettä on siinä, että ne lentää tonne. Jos ihmettelette, mitä täällä on tällaisia kippoja, niin ne on sen takia, että ne pienet kärpäset lentää sinne eikä Laslun nenää. Tuo voi muuten kohta syödä tosta. On se. Vissi jo 1,5 vuotta kypsynyt. Mut joo. Pysytään pääaiheessa. Lanttulaatikkoa. Joo, nää joutaa töihin vaikka evää, niin ei tarvi muuta. Noilla pärjää monta päivää. Hyvä, kun löytyi tällaista kinkkua, kun on kaikki leivänpäälliset loppu. Ei mulla taas muuta, imekettä tulee. Se on taas lumi töihin kohta. Et pääsee tuolla parkkipaikalla kulkemaan. Hyvää viikonloppua kaikille.